No se ei oo edes sekaisin vittu. No mutta mikä vittu siellä sitten, jos täällä on kala? Tämä on tyhjä. Se on tyhjä. Niin. Oliko se äsken se kiinni? Ei, se oli jotenkin sekaisin. No sehän se vapaa taipuu ja tämä vapaa ei. Eikö hetkinen, mitä vittua? Joo, nyt. Ei jumala. Ei saatana, mitä tässä nyt on? Kummankin vapaa-ajan mutkalla. Ettei laittaa tästäkin rääkkää päälle. Ei saatana, mitä? Pitää mennä kohta rantaan. Häh? Mennään koskeen. Joo. Tarkoitus soittaa nyt johonkin tässä. Joo. Alas ottaa paikallaan. Joo. Pistä tämä johonkin. Ei. Vittu, mulla olisi luotain. Vai se niinku otti kiinni? Kato, tuossa on nyt tuo punainen Pepi, ei Japi. Häh? Japi on kiinni. Ei saatana, että pistää hanttiin. On se vittu. Siksi tarvitsisi huutaa ihan paljon. No nimetään sen Chickstariksi. Vittu, että... Oi vittu. Ei, menenkö mä rantaan vai pysynkö mä tässä? Ei vittu, tuolla ihmiset, eikö jää, se oli Korppisen vaan oli. Ei helve. Sano, että sielläkin on, no ei sillä voi kyllä kalaa. Hei, annapa mulle vähän sitä, pitäisikö mun pitää sitä niinku, vittu kun se on vaan sekaisin siinä. Oi saa. Mitä täällä niinku oikein tapaa? Jaa, ei. Mennäänkö eikö miten me tehtäis nyt tonkaan? Se ei oo ehkä ihan pienikkä. Kato, tuossa olis tuo vaappu. Kellappa sitä jos saat. Koita pitää tiukalla sitä kanssa. Se on pyörinyt vissiin melko vituusti, kato. Ei sitä ei voi saada selväksi. Näetkö nää missä se on se? Joo, sitä ei kyllä saa enää, se on katkottava se siinä. Nyt me ollaan ainakin aika vitun rannassa. Kato, se on niinku aivan helvetisti kiertänyt. Onhan se vittu, se on varmaan useamman kilon kala. Ei perkele, no ei se... Vittu, se on tietenkin jos se lähtee viemään ja se ei saa sitten tuolta löysää. Katko. Tuleeko kuva? Mikä? Tuleeko kuvaa? Voin mä ottaa sen kuvan. Hei, katoppa nyt tätä... Katoppa tätä kameraa. Että väläkkyy. Noniin, sit tulee kuva. Pysy pystys. Ei jumalauta, tuo on niin sekaisin, kun voi vaan vaappu olla. Saatana, että on huono. Häh? Pistä vaan. No ei se välttämättä edes mene, kun se on noin saatana sekaisin tuossa. Ei se edes mene se. Häh? Oi jumalauta. Pistä siitä poikki. Elää kaaju. Pistä sen pystyputkeeseen siksi aikaa. Menikö? Tämä on tässä sitten varo. Olet sä ihan rannassa, niin ei me koskeen mennä, kun me voidaan soittaa rantaan. Onko se minkä kokoinen se kala?
Oi jumalauta, mitä pitääkö mennä rantaan? Kumpaan niemenkarkki? Oi vittu. Mennäänkö mihin? Hetki, niistä tuohon, joo. Mäpäs huomaan tässä... Perkelee. Näkkikö nää kuin iso se on se kala? No niin. Pysy pystyssä, pysy pystyssä. Mä pääsin. Oi helvetti, onko tämä aivan sairasta. Mihin nytkään? Hei! Saa se löysi jos tarvii. Vittu tuo on kyllä seka. Häh? Vittuko tuo aivas? Kivi tuo, no. Ui jumala! Ui helvetti! Oi helvetti. Ei saatana. Ei helvetti, oota. Saisinkaan mä tässä pieni. Tää on kyllä kaikkien oikein väsytysvideo. Ei juma. Pitääkö sen perällä? Oi juma. Ei helvetti. Joo, tuolla on. Mikä tilanne? Katsopa tätä kameraa vähän, että mihin tämä kuuluu. Ei vittu, tää nauratti. Ei, no mä yritän tuonne soutaa, tuolla on parempi ranta. No Ruotsin puolella. Eikö se ole syvempi? Se on matala. Eikö tuolla on matala kans? Missä? No Ruotsin puolella. Ei kun, niin, Ruotsin puolella. Oota vittu, on pakko ottaa kaljahryppy tässä välissä. Eihän tästä tuu mitään ilman suunnittelua kali. Vähän. Saisko sen... Sehän alkaa kohta olleen. Pidä tiukalla vaan. No vittu mä souvan näin. Joo, niin joo. Joo, ei sitä saatana pysy. Voi jumalauta. Joo. Annanko mä sitten mennä tämä vehke? Ei jumalauta. Ettei pääse saa löysi. Ei. Älä löysi anna. Joo, no ei se. Tämä on tämmönen tämä tilanne vähän. Meillä on vähän semmonen ongelma, että meillä kallaa nyt lähellä tuo. Ei niin. Ei nyt tässä on. Souva. Nyt se on siellä takana taas. Joo. Pystytkö nää laittaa sitä siihen? Anna. Noniin. No nyt, lähtikö? Hyvä. Ei vittu, se on niin sekaisin kyllä, että ei sitä... Ei! Häh? Millä? Joo. No oikealla pystyy. Paistaa toistani. Niin. Ei päässyt. No oo. Ei vittu. Ei. No niin. No ei muuta kuin reviit ylös sen sieltä, saatana. No nyt se lähtee tuonne. Ota! Siihtaa vaan jotenkin ja...
Niin. On vaikea. Nyt se on ottanut ylös, että me ei ole pois. Jumala. Tämä on aika vittu säätämistä. Sitä kannattaa tästä tulla viimaa. Niin. Tästä enempää. No niin. Eikä se on niinku kiertänyt 100 kertaa. Tää on vitun lujaa. Ja jotenkin tiukalla, vittu. Ei me koskeen jouduta, kun mennään tonne Ruottin puolelle, vittu. Mä vien tonne Ruottin rantaan meidän. Joo. Mikä on fiilis? Sitten semmonen vähän sekaisin. Jännittynyt. Nukai. Ai vittu. Mikä nyt on? Tuo vittu vaan tuo. No, nyt. Tämä niinku onnistukko, että sinne pystyt kellään. No niin, eihän ei siinä ole niinku mitään sannaa, se on vaan otettava rantaan tai jotenkin. Vittu mitä homma. Ei niinku pysty keskittyä mihin. Se on hyvä. Niin, Pelannut tuon siiman tänne sisään. no niin. Joo, kohta ollaan rannassa. No sittenhän meidän pitää varmaan jotenkin suorittaa. No, mä nyt yritän päästä tuohon rantaan ensin. Joo, kyllä se niinku pikkusen näyttäisi, no ei se kyllä näytä. No saattaa se vähän. Tai sitten kylmästi, no elää kellaa sisään sitä. Se on kyllä varmaan vituu hyvin kiinni, kun se noin. Ei vittuja tossa joku saatana. No mennään vähän alemmas. Tuommoinen systeemi tuossa. Häh? Ei, kun kato, tuossa on tuommoinen matalikko. Ei tämä oo syvä tämä ranta. Siis on tässä nyt vähän vettä, mutta vittu ei se auta, kun mennä tähän nyt vaan. Häh? Ei oo, ei me voi mennä rantaan, kun vittu emme saa tiukka. Eikä saahan mä pääsin tonne rannalle. Joo. Pitäisikö mun heittää sellainen perää tuonne vitu rantaan, että nää pääset siitä hyppäämään? No niin. Tähän kuin kukki. Se on niin vitu juttu tuo ranta, että mä pääsin. Pääset nää tuosta? No et nää kyllä pääse. Niin nyt pitää, mä katon meidän rannalle, että tää haavit. Joo. Ei niin. Vittu jos ei saatana lähtee. Mutta nyt. No nyt ollaan ainakin täällä. Venettähän me ei. No vittu tuolla olisi tuo paikka. Mennäänkö sinne? Kato, näitkö? Niin jo. Ei saatana. Niin olikin. Pannahan painettavaa. Kyllä se nyt tulee. Mennään tuolle johonkin. Sillä kyllä se on varmaan aika väsynyt jo. Kato mä menen tuohon. Mihin vappu se edes otti? No niin, nyt on sitten varo. Nyt on matala. Onko se kivi? No vittu en minä tiedä. Perkele. No niin. Vittu. No tuolla kato ei virtaa yhtään toivottavasti tuo vesi tuo. Kato tuollakin kävi pintamassa. Tässä on aivan järkyttävästi. Näetkö? Tuossa moottorin takaa. Niin oli. Eihän tuokaan vissiin ihan titti oo kuitenkaan. Ei vittu. Oota, pidä tiukalle, niin mä souvan tuosta. Tuolla on ehkä hyvä ranta. Ei kun tuolla kato loivenee, näkö? Oi vittu. Pidä vaan sillä niin vetää se tuonne ja lähdetään perään jos tarvii. No ei voikaan. Tai pitää soittaa potulta, että miten se ajoi sillä. Häh?
Tuohon kato. Tää helvetti, kuka nyt johonkin? Kato tuonne. Oi vittu. Kato, kun tuossa olisi tommonen, näetkö, loiva. Yritetäänkö siihen? Tuossa on loiva, niin mennään siihen. Tuossa on kuitenkin 0,5 kilometriä vielä koskeen, niin pysyt vaan pystyssä. No niinhän me pelataan, mutta kun tuosta vittu... Saatana. Vittu. Oi jumalauta. Siinä ois. Saakka nää piettyä sen verran tiukalla sitä, että on se jumalauta, se on vissiin aika iso. Jos mä vettäisin näin perään elää, onko se kone ylhäällä? On se kala. Kalaa siellä on kuitenkin, mutta mikä siellä on, niin onhan tuo metrin. Siihen kato, nyt me päästään rantaan. Ei. Meneekö mä perään eläsi? Vittu, onko se Kojaamo perkele? Niin. Voi jumalauta. Nyt meet rantaan ja ota jotenkin jalalla. No niin. Nyt hyppää nyt vittuu siitä venneestä, perkelee. Noniin. Joo. Oi jumala. Perkele. Joo. Kasesi. On tällainen perho, mihin Joo. Ei oo vielä mitään ihan valmista. Ei se vielä. Oo. Ja meillä on ainakin evä. Vielä on vähän matkaa pelimarra. Ei vittu. Saakka tänne päivä. Nyt se on niinku aika väsyneen olon. Noniin. Ei vittu. On muuten melko järeä kala. Näinhän se on. Sulla on vielä nyt on niinku 4 metriä pelivarra. Mitä äkkinäisiä liikkeitä tässä on? Joo. Kato tääkästä ja lähtee. Nyt on muuten Kojaamo. Meneekö koominen oli ton väsynyksen alalla? Oli. Ei. Älä. Joo. Joo.
Vittu mikä siistin näköinen. Tänäänkö nää herättelet kaikkea vittu kaikki? No pitää nyt jotenkin saa mies herreille. Ajattelin, että kokeillaan tämmöstä. Vittu kun se virta painaa vissiin just tuonne. Joo. Tuu yli vaan. Tuu ali vaan. Mistä leffasta? Uuno, että nyt on Kojamo. Selvä. Koukku leuka. Pitääkö mun mennä vittu tuohon vetteen? Jos nää menet sä tähän haavittuun, niin se on pakko. Otanko mä vittua nämä kengät? Minä tiedän. Miten on kiinni? No se on tuosta vittu kiinni. Perkele. Elää nyt vittu sieltä kengiä. Ei vittu, nyt on muuten jööti. Saatana. Oi vittu. Elää mitään. Ei vittu. Nyt on jööti, saatana. Oi vittu. Siihen se vitun pummu otti. Ei vittu. Otapa nyt äkkiä näitä pappia sitten. Hei, joo. Missä on pappi? Perkele. Siinä hei. Oi vittu, nyt on iso kala, saatana. Kunnolla läsät. Vittu. Mikä se? Ei saatana. Huhhuh. Vittu, niskakin ja jumiska. Vittu oli hyvä unet. Tuo, mitähän olis 12, uskaltais valehella. No se on niinkin lohiluokikala, että sanotaanko näin. Näin se, tämmöstä se on lohenkalastus välillä. Kiitos.